Tarja, tervetuloa. Kiitos paljon. Sä oot 30. Nainen parhaassa iässä. Kyllä. On hyvä olla 30. Oikeasti ei tulluna kriisiä. Ei ole sen näköisiä merkkiäkään oikeasti tästä. Ihan hyvä juttu kyllä. Joo. My Winter Storm. Miten se nyt sitten tuli olemaan? No se oli kyllä niin pitkän pohdinnan tulos oikeasti. Ja kyllä huomasin nyt sitten lopulta, kun se lätty käsissä on, että kyllä oli kyllä hyvä tehdä se pohdinta hyvin. Että alustava työ, justiinsa brainstormaus, niin oli kyllä niin tärkeä, että se oli niin kuin puolet itse prosessia. Että se oli niin kuin puoliksi tehty, niinhän ne sanoo, että hyvin mietitty jo puoliksi tehty. Että me aloitin niin kuin tekemään, tai biisiä rupesi tulemaan niin kuin säveltäjiltä ympäri maailmaa, ja levyyhtiö otti toki myös yhteyttä jo säveltäjätiimiin tiettyjen, missä osasivat jo vähän niin kuin kaavalla, että mitkä ihmiset osasivat mulle niin kuin kirjoittaa kappaleita. Mutta se oli sitä alkuprosessia viime vuotta. Ja sitten mä tapasin nämä ihmiset, itse nämä tietyt tiimit, ja tiimi oli Ruotsista, oli Saksasta sekä Ibizalta, Espanjasta sieltä. Niin, ja sitten rupesin tekemään kappaleita heidän kanssa. Levyllä on niin kuin 14 biisiä, josta 9 mä oon niin kuin sävellyksen sekä sanotuksen puolella ollut itse ja 1 oma biisi. Se oli ihan uutta uusukaista, että oli ihana, hyvin opettavainen prosessi koko tämä levyn tekoprosessi. Että sä oot päässyt oikein kirjoittamaan lyrikkaa sitten oikein omalla kädellä. Kyllä, ilman muuta. Tää I Walk Alone oli aika ruotsalaistekoinen biisi vissiin. Kyllä, siellä oli Vacuum Guys, heidän Vacuum Cleaners, Vacuum Guys, Mattias ja Anders, niin tämän biisin takana. Ja he ovat sellaisia biisinikkareita, jotka on tehneet jo useille artisteille biisejä kautta aikaan. Ja heidän kappaleita plus sitten mun käsiala on moni muukin kappale levyllä. Niin siellä oli sellaisia taustavoimia, kuten tanssiyhtye Alcazar, ja mitäs näitä nyt onkaan, en mä tiedätkö näistä, mutta onko tämä vaikuttanut uuteen levyyn jotenkin? Kyseessä on siis aika teknostavaa biisiä. Joo, se on ehkä, puhut tästä Torsten Stentzelistä sieltä Ibizalta. Ja miksi ihmeessä Ibizalle me ajauduttiin sinne. Torsten Stentzel, muusikko, ja hän on ollut enemmänkin tekemissä justiinsa dance-musiikin kanssa, että yllättäen, kun siellä Ibizalle on sitten ajautunut asumaankin vaimonsa kanssa, että he ovat siellä olleet semmoisen 10 vuotta nyt. Ja Torsten lähetti mulle kappaleen, josta mä sain tosi hyviä viboja. Mä sanoin, että vau, että tämä olisi kyllä hieno kappale saada levylle, mutta mä halusin tavata tämän miehen kasvot niin kuin biisin takana oikeasti. Ja näin mä tein sitten kaikkien muidenkin ihmisten ja säveltäjien kanssa. Koska sitten mulla oli ideoita muutoksiin ja että saada ne biisit kuulostamaan omalta itseltään enemmän ja lyrikoissa ja melodioissa myös, niin Torsten ehdotti Ibizalle tapaamista. Ja sitten me lähdettiin kaikki sinne. Meitä oli semmoinen 10 ihmistä siellä Ibizalla. Viikon verran me oltiin ja siinä viikon aikana syntyi 6 uutta kappaletta. Aha. Ehkä tulee näitä remix-versioita sitten, jotka jumps siellä Ibizalla sitten. Niitä tehdään. Itse asiassa I Walk Alone kappaleesta on tehty 3 remix-versiota. Ja ihan hyvä juttu, kysymys sinänsä. Ja In Extremo niminen bändi on tehnyt 1 version. Se on aika niin kuin jännä folkkiversio tästä biisistä. Sitten Chris Frena on tehnyt semmoisen koottiversion. Ja hetkinen nyt. Mel Wesson, joka oli mukana myös tällä levyllä hyvinkin paljon leffamusiikin puolen ihminen ja tekee tämmöisiä näitä spooky, näitä soundeja, mitä leffassa, mitkä saa sut niinku pelkäämään ja säikähtämään, mutta atmosfäärin tunnelmojen luoja. Niin hän teki sitten sellaisen tosi coolin version I Walk Aloneista, että kyllä niitäkin tullaan kuulemaan jo. Klubikamaa. Kuka olisi odottanut tällaista? No jos se albumin kuulet, niin ehkä siellä sitä ei loppujen lopuksi ole. Että ei puhuta klubimusiikista todellakaan, ei. Se on muiden kamaa sitten. Siitä niin, että sut on nyt opittu ihmiset tuntee sut The Ice Queenina aika pitkälti, eikö? Ai jaa, näinkö? Jääkuningatar, ainakin lukee näitä, kun toimittajat kirjoittelee Tarja Turusesta juttua, niin Jääkuningatar on usein niin sellainen juttu, mikä siinä lukee yleensä.
Ai sä et ole tietoinen tästä? Ei, kaiken näköiseksi, kun minua kyllä on nimetty, mutta tämä on ihan mielenkiintoinen juttu ja aika tummin pukeutuva jääkuningatar. No ei se mitään, mutta siellä on jääkuningatar mun albumilla itse asiassa yksi karakteri, Ice Queen, ja siellä on 3 muutakin karakteria. Siellä on Dead Boy ja siellä on Phoenix ja Doll ja Ice Queen. Ja aika mielenkiintoinen yhteen sulautuma, mutta minä en ole yksikään niistä. Minä olen tarinan kertoja albumilla kyllä enemmänkin. Joo, se on varmaan, mun mielestä se oli joku Kerrang tai joku tällainen, joka aikoinaan kirjoitti, että mun mielestä mä oon lukenut muualtakin, että jääkuningatar Tarja Turunen Suomesta. The North. Niin justiis. Mistä sä luulet tällaiset mieliyhtymät on tullut? No, en mä tiedä, onko se sitten siitä, että joku vahva nainen, semmoinen raskaan ja majesteettisen metallin niin kuin tällainen nainen ja kasvo. Että ehkä se siitä semmoisen on niin kuin, mä oon saanut, no ehkä se on siitä, että on saanut niin kuin paljon maailmanlaajuista niin kuin näkemystä Nightwishin kanssa tosi paljon ja ihmiset on nähnyt mut niin kuin semmoisena uniikkina tapauksena, että mikähän toi tapaus on, kun se laulaa tuollaista operametallia ja opera-äänellä, että ehkä se semmoisesta niin kuin mieleyhtymistä on sitten tämä Ice Queen. Onhan siinä vähän kylmiä sävyjä sellaisessa operassa ylipäänsä. Niin on. Myös lämpimiä, mutta myös tosi kylmiä, kyllä. Joo. Draamaa ja dramatiikkaa. No, halusitko sä olla tämä Ice Queen, tai olisiko se mieluummin jotain muuta? Kyllä aika sympaattinen, lämpöinen tyttö on. Että Mutta toisaalta minä nautin niin kuin dramatiikasta ylipäätänsä ja teatraalisesta asioista. Niin kuin tämä albumikin, niin imago on niin kuin 50-50 musiikin kanssa. Että kyllä se niin kuin ennen aikaan tehtiin, tiedätkö, konseptialbumia tämmöisiä. Mä tykkään siitä, että tosissaan imagolla oli niin suuri tarkoitus. Sillä oli yhtä suuri tarkoitus kuin musiikilla. Niin tässä tapauksessa vaikka nyt ei puhuta konseptialbumista, että siellä ei ole sellaista niin, kertomusta alusta loppuun. Mutta se on kuitenkin niin kuin kuvainnollisesti tosi rikas albumi. Että se herättää, niin kuin, jos sä meet leffaan, niin sulla on kuva, mitä seurata, mutta musiikki seuraa kuvaa. Ja tässä albumissa sulla ei ole sitä kuvaa, mutta silloin minä tarinankertojana kuvittamassa sitä musiikkia. Et sinänsä se on kyllä tosi mielenkiintoinen albumi ollut tehdä ja hyvin haasteellinen. Joo. Tuosta imago tuli tuossa mainittua. Mulla on tässä, kävin sun nettisivuilla, löysin vähän promokuvia. Täällä näytetään nyt aika... Oi ei! Eikä! Det står Tarja 2005 där uppe och Tarja 2007 där nere. Siis niin, tässä on niinku 2 vuoden ero. Ja tuossa ylhäällä tuli vaan niinku ihan tää Ice Queen mieliyhtymä. Se tulee mieleen tuosta vuosi 2005 versiosta. Sitten kun vertaa tähän uuteen, niin tää on paljon lämpimämpi henkilö. Onko tässä nyt tapahtunut jotain hirveän niinku sun sielumaailmassa jotain suurta? Mä oon aika sellainen ihminen, joka niin kuin, mä pyrin kehittymään niin sanottu, jos mä laulajana pyrin kehittymään jatkuvasti, että niin kuin, mä vakava ihminen, mä puhun aina vakavia asioita. Pitäisikö meidän puhua niin kuin vähemmän vakavia asioita, mutta ei, mutta se, että mä pyrin kehittymään ja oppimaan uusia asioita, olemaan niin kuin avarakatseinen. Niin tässäkin näkee, että siinä on niin kuin, naama melkein ilman meikkiä. Ja mulla on sama meikkitaiteilija ollut kummassakin kuvauksissa tekemässä meikkiä. Ja se on sellaista rohkeita, niin kuin sellaisia rohkeita vedoksia. Mutta en mä tiedä, että sellaista pehmeyttäkin tullut kuviin. Kyllä mä oon oppinut hyvin paljon niin kuin viimeisen 2 vuoden aikana itsestäni ja oppinut kuuntelemaan itteeni. Mutta se imagokin on muuttunut tosi paljon. Ja ne on sellaisia asioita, mitkä tiedätkö oppii ajan kanssa. Että niin kuin nytkin minä koko ajan seuraan muotia maailmalla ja tuolla kulkiessani ja minun kiinnostaa asiat, että sitä vaan on oppinut, niin kuin mikä näyttää omalla itsellä hyvältä päälle ja mikä ei. Että nämä kantapään kautta nämä asiat tulee kyllä. Niin mä en meinannut tunnistaa sua tuosta lainkaan, koska sulla ei ole sitä samaa meikkiä silmien ympärillä. No nytkin sulla on vähän tummempi meikki silmien ympärillä. Mitäs tämä vaikuttaisi olemaan niin kuin ulkopuolisesti se suurin ero, niin kuin nämä silmät kuitenkin. Niin on, ja se on tosi iso asia, ja mulla on isot silmät, että sitä on aina korostettu, että se on ollut. Mutta kyllä mä oon aika paljon tehnyt nyt tuollaisia niin kuin lehtikuvauksiakin noin ilman meikkiä, ja mä viihdyn kyllä, mutta kun oikeasti enhän mä käytä meikkiä, jos mä menen maitokauppaan ostamaan maitoa, niin mut on kyllä tuolla Kouvola Kuusankoski akselilla nähty niin monta kertaa ilman meikkiä. Ihmiset tervehtää hyvin lämpimästi, että kyllä mä siinä viihdyn kaikista parhaiten.
Se siitä meikistä. Katsotaan nyt vähän, luntataan tässä välillä. Joo. Sun nettisivulla puhutaan lämmittelykeikoista. The Warm Up Tour 2007. Onko ne oikeita keikkoja? Ne on pieniä klubikeikkoja kyllä, mutta lämmittelykeikkoja ehkä haluankin kertoa siitä, että se tarkoittaa sitä, että me nyt koko porukka, bändi ja crew, kaikki niin kuin henkilökunta niin sanotusti, niin minä tunnen kaikki ihmiset ympärilleni, mutta he eivät ole tehneet niin kuin yhteistyötä vielä keskenään. Ja meidän pitää nyt nähdä, että miten ensinnäkin mun levy kun julkaistaan, miten se otetaan vastaan ja kaikki tämä, että miten ihmiset niin kuin, dikkaako vai ei dikkaa. Ja ylipäätänsä se, että me haluan niin kuin nähdä, että mikä soppa tästä niin kuin syntyy. Ja sen puolin näitä kutsutaan niin kuin lämmittelykeikoiksi, että se on niin kuin semmoinen alkujuttu tälle koko niin kuin albumille. Niin kuin, että aloitellaan tätä hommaa ja sitten huhtikuun alusta niin lähdetään oikeille maailmankiertueelle. Että se on sitten sen ajan murhe, sitä nyt vasta niin kuin lyödään lukkoon kiertueita. Ja koska levykin tullaan maailmanlaajuisesti julkaisemaan, niin se on sitten, sen tietää jo vähän etukäteen, että se vie sitten minne vie. Eli kyseessä on vähän kuin strategiaa tällaista ehkä. Niin on kyllä, ja tosissaan me haluan nähdä, että miten kaikki sujuu, että mulla on 8 ihmistä lavalla, ja musiikki, mikä albumilla on, niin sitä ei ole mahdottoman helppo ehkä niin kuin liven tilanteeseen tuoda, että meidän täytyy tehdä uusia sovituksia biiseistä ja muuta, että nyt katsotaan, miten se sujuu. Okei, joo, no sehän sitten selitti asian. Mä sain sellaisen tehtävän tuolta toiselta toimitukselta, että onko se kuullut jotain hauskoja juttuja viime aikoina, jotain vitsejä? Vitsejä? Mikä on niin hauski, mitä muista? Apua. Se menee tämän väärän osaston puolelle nämä jutut kyllä, että viimeksi tänään ton meikkitaiteilijan kanssa vitsailtiin tuolla hotellihuoneessa, että kyllä meidän jutut on aika törkeitä, ja, että niitä ei ehkä niin tälleen julkisesti pystyisi ehkä. Sä et voi piippaa niitä itse. No ei, mutta kyllä elämässä pitää olla huvien, siis se on ihan selkeä juttu, että pitää olla, mutta mä en ole kyllä mikään vitsinkertaja meikäläinen, että mulla on vaan niin paljon hauskia tarinoita matkan varrelta, mutta kyllähän nyt vitsiä pitää osata vääntää ja nauraa itsellekin, että se on ihan totta. Mutta elää kysyä, että mun pitää kertoa nyt sulle vitsi, kun en nyt tällä hetkellä tule yhtään vitsiä mieleen. Niin, onko olemassa jotain, mihin sä et kirjoittaisi nimmarias? Wow. Tai onko tullut sellaista vastaan, että sä oot sanonut, että tohon mä en kirjoita? Ei itse asiassa ole tullut vastaan sellaista tilannetta, että nyt sori vaan, että en kirjoita. On ollut sellaisia tilanteita viimeksi tässä muutama päivä sitten tuli tyttö, joka sanoi, että mä haluan käsivarteeni sulta nimmarin, koska mä menin ja tatuoin sen. Niin siinä vaiheessa tuli se, että okei. Käsi rupesi tärisee ja sanoin, että oletko aivan varma tästä asiasta. Se on nimittäin tapahtunut enemmän kuin yhden kerran. Ja se on aika hurjakin ajatus, että joku nyt menee ja tatuoi sit sen mun nimmarin siihen käsivarteensa. Että se on ikuisesti siinä. Mutta ei semmoista tilannetta kyllä ole tullut, että olisi pitänyt sanoa, että nyt ei nyt. Mutta ehkä se olisi sinne, jos joku nyt laskisi housunsa ja sanoisi, että tatuoitko, niin en varmaan tatuoiskaan, vaan kirjoittaa sitä nimmariakaan. En todella. Se voisi olla sellainen kriittinen paikka. Radio Extreme.